Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään me tehdään Real Madrid Food Draft ja senpä takia meillä tänään on tällainen valkoinen paita. Mä en nyt löytänyt heti Realin paitaa, koska, tai siis mä tiedän, ne on mulla Turussa. En kerro minkä takia, mutta joka tapauksessa nyt säännöt on sinänsä aika simppelit. Eli mennään nyt tosta draft tokenilla. Aina kun tulee Real Madridin pelaaja, niin A, meidän täytyy ottaa se, ja B on se, jos tulee pelaaja, joka on joskus pelannut Real Madridissa, me saamme myös ottaa sen. Ja nyt me tehdään taas se juttu, eli mulla on näiden kaikkien vaihtoehtojen tavallaan aikana kerran mä saan poiketa säännöistä. Eli kerran mä saan ottaa sellaisen pelaajan, minkä mä itse haluan. Eli se on uusi sääntö tähän meidän juttuun. Katsotaas mikä, olipa, toi kuulosti ihan tekonalta toi. Kattokaa, mä voin tehdä sen taas. Se on tekonaurua. Mikäs me näistä otetaan? 3421, 3412. Okei, nyt pitää lopettaa tää aivan liian outoa. 4411, 532, 4312. Aika nihkeitä taktiikkoja. Hei, mä otan 3-4-2-1. Tosi tämmönen outo taktiikka, mutta mä haluan nähdä, mitä sieltä tulee. Niin, ei tuu Realin pelaajaa. Ei tule Real Madridin pelaajaa. Pitäisikö meidän... Mä en ehkä tiedä, että tyydy normi Neymariin. Mulla on vähän semmonen fiilis, että niinku Gnabry olisi näistä siinä mielessä järkevämpi, koska jos meillä jossain vaiheessa tulee niinku Neymarista joku hullu special-kortti, niin se olisi ehkä se. Ja sit kato, mä oon vaan varautunut siihen, että tähän CMX tulee joku hullu Toni Kroos. Eiks tuukki? Ai. Ei tuu, mutta Lothar Matthäus. Se on kyllä näistä se pelaaja. Pareho ei oo pelannut Realissa, Pogba ei oo pelannut Realissa, ehkä tulee pelaa. Hei muuten mä haluan nyt, jos nyt sattumaltaan tuli jotain siirtoja, tänään on siis 9. elokuuta kun mä kuvaan tämän videon, et sit kun tää video tulee ulos, totta kai on voinut tulla uusia siirtoja. Kamavingaa kovin huhutaan Realiin, mutta ainakaan tällä hetkellä ei oo vielä tapahtunut. Mutta Lothar Matthäus, koska nyt me saadaan päättää kuka me otetaan, koska... Nyt, Toni Kroos! Se linkkaisi Lothar Matthäusin kaa. Modrić olisi tietysti upea Realin pelaaja. Modrićilla on kyllä 1000 kertaa paremmat statsit kuin Kroosilla. Tää on nyt paha. Mut mä otan Kroosin. Mä otan nyt mä otan niinku ihan vaan chemistrin kannalta. Kroos menee loistavasti tohon. Nyt! Mä en tiedä mikä toi oli. Havertz, Depay, Daka, João Félix ja Ajerge. Ajerge? Oudosti sanottu. Kukaan näistä ei ole tietääkseni pelannut Realissa. Varmaan se João Félix olisi, toki Havertz olisi Saksaa. Mut kyllä me João Félix otetaan, jos me kenties tänne saadaan lisää laliikaa. Nyt, kuka meille tulee? Gareth Bale, se on aika selkeä valinta. Bale on Realin pelaaja, toki tässä Tottenham-logo, mutta Bale se on, ei niinku kahta sanakaan. Nyt tähän joku hullu Vinícius Junior-kortti. Oisko mitään? Ei tuu, Insigne, Orsic, Mane, Mkhitaryan ja Oyarzabal. Kukaan näistä ei ole pelannut Realissa. Joten varmaan me tyydytään Oyarzabaliin, saadaan sitä kemistriä sieltä sitten. Ja nyt RM. Kyllä mä niinku, siis kyllä mä sanon, että Greenwood me otetaan. Kukaan näistä ei ole pelannut Realissa. Kyllä mä sanoin, että mä oon aika pettynyt, jos me ei saada vaikka Team of the Season Benzemaa. Oishan se niinku aika olennainen Real Madrid Food Draftin kannalta. Meillä on tällä hetkellä vaan niinku Kroos ja Bale tuolla. Ja Baleilläkin on Tottenhamin logo. Varane! Kyllä! Ex-Realin pelaaja pitää paikkansa. Pelaa nykyään Manchester Unitedissa, mutta ehdottomasti Varane. Näistä otetaan. Ja olisiko nyt vielä Real Madrid Ramos, vaikka se... Alaba! Mä en tiedä mikä reaktio toi oli. Meidän pitää periaatteessa mennä säännöt edellä. Eli meidän pitää ottaa ensimmäisenä pelaaja, joka pelaa tällä hetkellä Realissa, ja vasta sen jälkeen voidaan ottaa pelaajia, jotka on pelannut. Eli otetaan Alaba, se pelaa tällä hetkellä Realissa, ja tähän nyt Ramos. Nyt tähän Ramos, oisko mitään? Ai. Godin, Laporte, Iago, Goltso ja Longley. Longley on varmastikin se pelaaja, toki niin kaukana Realista kuin vaan mahdollista, koska Longley on Barsan pelaaja, mutta ei se mitään. Ja nyt tähän Courtois. Anna tulla. Tänään. Mitä vaihtoehtoja nämä nyt on? Aika kehnoja. Aika kehnoja. Otetaan Bauman, koska meillä kuitenkin Saksaa siellä on. No Varaan X-Realin pelaaja Kroos nykyinen. Ainakin tällä hetkellä, kun mä kuvaan. Alaba nykyinen, Bale nykyinen, ja siinä se sit onkin. Nyt me tarvitaan lisää Realin pelaajia, ja paljon. Courtois! Yes! Noin. Chemistry nousee 92. Tää oli tosi tärkeä palanen. Ja kyllä se olisi hyvä saada Ramos. Acerbi, Kielini, Trippier, Mabu ja Maele. Otetaan Maele ihan vaan sen takia, että 94 rating. Ja nyt. Odriozola. Okei. Selvä. Pistää Odriozola. Niin, pistetään se nyt tonne, koska kuitenkin Realin pelaaja. Katsotaan vielä tarkemmin, että miten me näitä oikein sijoitetaan. Kai Havertz, Brozovic, Chive ja Guaresma. Otetaan Havertz. Siitä. Ja sitten, mä haluun Tots Benzeman. Casemiro, se menee. Kuitenkin Realia, joten pistän Casemiro nyt tänne, vaikkei se yhtään sinne sovikka, niin se antaa sen nyt olla siellä. Lukaku, Valencia, Morata, Kessal ja Murier. Morata vanha Realin pelaaja. Aika selkeä valinta. Morata emme kyllä mitenkään järkevästi tonne saa. Mutta niin kuin mä oon sanonut, sen Tots Benzeman. Antakaa se. Tadic, Ibra, Savic, Payet, Emre Can. Ibrais legenda, mutta otetaan nyt 90 Tadic, saadaan vähän sitä ratingia mukaan. Ja sitten on vielä reservit. Paljon tarvitaan pelaajia vielä. Hakimi, Realin kasvatti. Eli joo, me ei olla missään vaiheessa muuten käytetty mun ekstra sääntöä, että mä saan yhden pelaajan tai yhden vuoron aikana vaan valita vapaasti sen pelaajan. Otetaan Hakimi silti, niin sit menee niinku järkevästi. Ja pistää Hakimi nyt tänne. Meillä on chemistry 91. Sillä täytyy nyt jotain saada aikaan. Hei. No vaikka Trinkaa on. Ei sillä niin väliä oo. Se oli kehnoa. Nyt! Nyt tuli kyllä jotain ihan uskomatonta. Ja vielä vanha Real Madridin legenda. On pelannut myös Barsassa, mutta kyllähän legenda Ronaldo enemmän muistetaan tästä valkoisesta väristä. Huhhuh, ei tarvii kahta kertaa miettiä, että kukas me sinne laitetaan. Ja toho vaan rolle. Mitä jos... Näin me saadaan chemistry 94 ja näin me saadaan se 95. No niin. Nyt alkaa näyttämään jo ihan siistiltä, voisiko näin sanoa. Hullu. Ja nyt. Ai. Di Maria on vanha Realin pelaaja. Mut nyt tässä voisi olla sauma käyttää meidän ekstra kortti, eli saadaan valita. Me käytetään se tähän, otetaan 96 Tots Lukaku, vaikka ei liity Realiin millään tavalla. Ja viimeinen pelaaja. Jaha, Bernadeschi, Mkhitaryan ja Messi. Mä otan Messin, koska ei ollut Realin pelaajia vanhoja. Ja onhan Messi aina Messi, eihän niinku... En mä oikein voi kieltäytyä. Kattokaa nyt näitä pelaajia, mitä me nyt yhtäkkiä tänne saatiinkaan. Aika hullua. Aika hullua. Jos me Casemiro laitetaan tänne, saatais vähän enemmän Realia. Näin me saadaan Chemistry 96, näin me saadaan se 97. Ja fiiliksillä emme saa sitä ylöspäin. Koitetaan kuitenkin saada jotenkuten järkevästi myös Chemistry toimimaan. Rating on nyt 90. Hakimi vaihdetaan Lukakuun, noin rating ei nouse. Entä Joao Felix vielä tosta Havertzin tilalle ja rating pysyy edelleen 90. Chemistry 97. Onko tässä vielä jotain tehtävää? Morataa me ei laiteta. Joo, toi vaan miinustais lisää. Okei, tää on todennäköisesti nyt sit se, millä me mennään. Vähän tää on ihkeä tää Odriozola täällä. Se on niinku ihan selvä juttu. Mutta ja jos me Joao Felix koetaan laittaa tänne, se miinustaa 3 chemistryä, joten ei tehdä sitä siirtoa. Meillä on aika kivoja vaihtopelaajia myös. Tää Rolle, tää oli niinku... se on jännä, kun mä sanon Rolle, kun se on niinku Brasilia Ronaldo, mut Rolle se on sekin. Tai ehkä se on vaan Brassi Ronaldo. Tolla chemistry nousee yhdellä, tällä ei yhtään, tällä yhdellä, tällä yhdellä. Come on! Otetaan Messille kemiä. 98 me saadaan chemistry rating 90, eli 188 squad rating kyllä. Meillä olisi ollut potentiaalia saada sitä vielä korkeammaksi. Täällä on Realin pelaaja Courtois, Alaba, Varane ex-pelaaja, Casemiro, Kroos, Odriozola. Sitten meillä on Messi ex-pelaaja. Ei vaiska läppä. Sitten Ronaldo ja sit vaihtopenkillä on muun muassa Morataa, Baleä. Ja, no täällä on Hakimi, mutta sitä me ei nyt laiteta tonne. Se on kuitenkin vaan ex-pelaaja. Ei mitään, mennään ekaan matsiin. Tässä näemme ensimmäisen vastustajan skuadin rating 92, chemistry 99. Rolle, Lukaku. Onko toi Kessie? Taitaa olla. Siellä on muun muassa Lukas, Ramo. Toty Ramos me oltu. Se olisi tarvinnut. Se meidän olisi tarvinnut saada. Se olisi mennyt kuin nenä sieraimiin. Mä en tiedä. Mä en tiedä. Ehkä mä oon vaan hiljaa. Mä oon vaan hiljaa, ettei tuu näitä assukauskoja letkautuksia. Lionel Messi! Kato! Vähän juksuttaa ja pistää Rollelle pal. Okei, mä sanon vaan Brassi Ronaldo. Mua häiritsee itsenikin tosi paljon tää Rolle, kun mä sanon Brasilian OG Ronaldoa Rolleksi. Brasilian Rollelle pallon tyhjiin ja se on meille 1-0. Messikin on äkkiä muuntautunut Realin pelaajaksi. On se vaan eeppistä nähdä Messi Realin paidassa. Sit vaan, kattokaas, saako Rolle tosta? Brassi Ronaldo, anteeksi. On se vahva, se on vahva jässikkä ja nopee. 98 reittet Lukaku. Se on niinku lievästi sanottuna aika mahdoton pitää aisoissa. Se on ihan sama, vaikka se yritetään taklin, niin ei auta. Lukaku on niin vahva, se on vahvempi kuin maailman vahvin mies tässä Fifassa. Nyt tulee kyllä niin outoa settiä, mutta tämän koko videon ajan mutta on tullut jotain ihan hämärää settiä. Semmosta niinku, en mä ikinä puhu näin tai sano tämmösiä asioita. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Ehkä se johtuu siitä, että me tehdään... ei mitään. Leo Messi! Messi! 2-1. Toi oli tosi outo. Miksi mä... Siis onko toi mun tuuletus maaliin? Ehkä mä keskityn nyt liikaa. Mä en tiedä, mä yritän pitää jotain showta tässä. Vaikka meillä ei ole mitään muuta kuin vaan ihan perus foodraft tässä menossa. Ei mitään sen kummallisempaa. Nyt sit pallo pois. Noin. Nyt. Tuuria. Vastustajalla ei ole minkäännäköistä suunnitelmaa näissä hyökkäyksissä. Se odottaa vaan, että pallo pomppii jostain itselleen. Ja niinhän se pomppii. Ei auta mitään muuta kuin taas mennä vaan tänne ylöspäin ja tehdä maali. Ei siinä niinku muu auta. Kattokaa. Mä tiedän tasan tarkkaan, mitä mä teen ja miten mä sen teen. En tiennytkään. Kolme, kaksi. Tää kääntyi niinku 2 minuutissa tää peli. Ja niin mun mielialakin kääntyi. Ei enää oo hupsuttajatante täällä ruudun toisella puolella, vaan täältä lähti nyt masentunut tante. No ei nyt sentään ihan, tää on kuitenkin vaan yksi FIFA-peli, mutta ei se auta, ei auta itkumarkkinoilla. Nimittäin vastustajalla. Täältähän me tullaan. Toho, noin. 3-3. Siinä on ensimmäisen puolen statsit, näitte nopeasti. Vastustajalla vähän enemmän vetoja, ei se mitään, nyt tehdään parit vaihdokset. Ronaldo tohon, Oyarzabal pois, Lukaku tohon, Knapri Odriozolan tilalle. Ja ei tehdä vielä kolmatta vaihtoa. Jos tää vaikka menee jatkoajalle, mitä mä toivon, että ei tapahdu, koska se on aivan hirveetä. Mut jos nyt sattuisi menemään, tai sitten vaikka silleen, että vastustaja nyt sattuisi menemään johtoon, niin siitä me voidaan ottaa tarvittaessa toi kolmas vaihto. Nyt 2 vaihtoa. Jos vastustajan Lukaku oli pitelemätön, niin nyt toivotaan, että meidän Lukaku pystyy samaan. Kun mä yritän purkaa sitä palloa kulmatilanteen jälkeen, mä painan 4, niin se pistää jonkun ihme chipin tohon lähelle. En ymmärrä. Nyt Lukaku, näytä niille, sulla on voimaa. Nopea, kattokaa, juman kautta se on säälimätön. Siis, et sä saa tolta palloa pois, et sä saa siltä palloa pois. Eihän mä niinku tehnyt Lukakulla varsinaisesti mitään, mä vaan menin eteenpäin. Vastustajan pelaajat niinku ryömii sen ympärillä, mut ei saa palloa, ei sit niinku millään. Lukaku! Näin, 5-4. Pitkästä aikaa me johdetaan ottelua. Siis me ollaan oltu tappiolla 3-2, 4-3, mutta nyt vihdoin ja viimein 5-4 meille. Rolle. Ai niin, mä en saanut sanoa Rolle, mut sanoin silti. Hyvä oli. Ja sit Lukaku. Matthäus. Messi. Lukaku. Ja näin. Lukakulle hattutemppu. 6-4. Vastustaja pistää paussin, ottaa todennäköisesti jotain vaihtoja. Pitäisikö meidänkin ottaa meidän... Ei, se luovutti! Se luovutti! Kyllä! Loistavaa! 6-4 tilanteessa. Itse en ois luovuttanut. 10 minuuttia vielä jäljellä. No hei! Loistavaa! Tästähän me mennään toiseen matsiin. Ja seuraavana näettekin toisen vastustajan skuadin. Ja tässä se on rating 90, chemistry 84, Son, Repic, Chiesa, on Kante, De Bruyne, Van Aanholtia, Ricardo Pereira, Romero, vanha toi Argentiinan maalivahti. Ai että, tulee hyviä muistoja muun muassa MM-kisoista 2014, 2010, oli aikoinaan kyllä, oli kyllä hyvä maalivahti, ei siinä mitään, torjui ihan hyviä rankkareita. Mutta koskaan emme sitä MM-kultaa valitettavasti voittaneet, vaan hopeelle jäi. No, pieni historian tunti siinä. Tästä lähtee päivän toinen matsi ja tavoitteena voitto. Huonosti alkaa. Nyt, Rolle! Nyt on tehtävä! Siis... Mikä? Rolle on ollut... huono tässä pelissä, niinku tässä viime pelissä oli hyvä. Ei voinut mitään. Tää Federico Chiesa, se on aivan pitelemätön. Ja vastustaja peluttaa kyllä sitä hyvin, tai pelaa hyvin sillä. Näin. Se on hattutemppu jo Chiesalle. Vastustajalla oli vähän enemmän vetoja, vähän enemmän pallohallintaa. Pistetään nämä samat vaihdokset, vaihdot. Oyarzabal pois, Lukaku siihen ja Knapri Odriozolan tilalle. Tää toimi viime pelissä oikeinkin hyvin, mutta se, että miten me onnistuttais tekemään 3 maalia ja vielä se, että miten me ei päästettäisi yhtään, niin kyllä tästä se on niinku se vaikea juttu tässä. No, yrittänyttä ei laiteta. Meillä kuitenkin on nyt Tots Lukaku, mikä oli siis aivan hullu viime pelissä. Knapri! Siellä on! Come on, Messi! Nyt ihan oikeesti. Viimeiset parikymmentä minuuttia tässä vielä pelataan. Mulla on tällä hetkellä Ultra Attacking Lukaku! Rankkari. Mulla on Ultra Attacking, koska jos mä haluun tehdä maalin, niin nyt niinku pistään kaikki peliin. Pistetään Brasilian rolle. Vedetään tohon, koska tää on kuitenkin Realin pelaaja. Multa oli aika huono rankkari. Joo. Olis se kiva yksi maali tehdä. Hyvä Courtois. Hyvä Courtois. Sit vaan pallo ylös. Eiks me saada palloa ylös? Tuo oli ehkä nöyryyttävin maali. Kuvitelkaa. Lukaku. Sit. Kato, meni. Meillä oli rankkari, jonka mä mokasin, ja sen jälkeen Courtoisilta ihan hyvä niinku seivi. Ja sit alakerrassa me vaan menetetään pallo, ja näin ollen vastustaja tekee päivän 4. maalinsa. Se oli nöyryyttävä maali. Onneksi me kuitenkin saatiin yksi maali, et ois ollut aika noloa hävitä 4-0. Voihan tässä vastustajalle vielä lisääkin tulla maalle. Ja varmaan näin! Näin se! Helppoa se on. Helppoa se on. Nyt meillä on valitettavasti ton Ultra Attackingin jälkeen Messi nyt sitten siirtynyt tänne kärkeen. Mikä on ikävä juttu, koska en mä Messiä haluis kärjessä peluttaa. Ja niin kuin näette, Ultra Attacking tekee aika usein sen, että me päästetään läjäpäin maalle. Mä pistän nyt ihan balanseen sen takia, koska nyt tää koko mun systeemi meni aivan sekasin. Mä en tiedä, mitä tässä tapahtuu. Ja toki tää, että meillä on kolmen puolustajan linja, se on mulle aika vaikeeta, että meillä ei niitä laitapakkeja. Miksi mä tein noin? Mä en edes halua kattoo. Oho! Se mokas! Syöksyinkin ihan väärää. Se on siinä. Mä en sano tuota tulosta. Mä en tiedä, mitä tässä pelissä tapahtuu. Joka tapauksessa, jos piditte ja haluatte lisää Food Drafteja, niin nyt kanava tilaukseen, koska näitä on tulossa. Te tiedätte, että mä tuun tekemään lisää. Se on niinku ihan selvä juttu. Muistakaa myöskin pistää noi ilmoitukset päälle, ette koskaan missään multa uutta videoa. Se on tärkeetä. Te näette kaikki. Ja muistakaa pitää aivan mahtava päivä. Tää oli mielenkiintoinen Food Draft. Ihan hauskaa. Real Madrid Food Draft. Mulla on tosi ristiriitaiset fiilikset nyt tosta Brassi Ronaldosta, niinku tälleen FIFA-mielessä, et ihan nopea ja sillain, mut menettää pallon tosi helposti. Mulla on vaikea kontrolloida sitä. Mä ehkä tykkään enemmän vaikka Tots Lukakusta kuin tästä vanhasta legendaarisesta ikonista, eli Brassi Ronaldosta. Jos te olette testanneet näitä molempia, niin kertokaa kommenteissa, että kumpi oli parempi. Ja totta kai tää oli tämmönen pieni testi, että mitään syvempää analyysiä ei vielä voi tehdä. Mutta nyt, tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa, se on mun puolesta moi!